Mikko, ensimmäinen peli tiikeriturnauksessa takana Blackbirdsi vastaan. Millainen peli oli? No ei meidän mikään paras peli ollut. Pieniä virheitä tuli koko ajan molemmissa päissä ja sitten Blackbirdsiin rakettiin 2-2 lopputulos. Mitä sä olit kapteenin roolissa tänään? Olis kiva? No, tänään eka kertaa kapteenina, niin olihan se ihan kiva ottaa vähän joukkueet omaa haltuun. Miten omasta pelistä? Oliko sulla johtaja elkeet nyt sit kapteenina? No olihan siellä pian tuutelua, että pitää päästä kiinni. Eihän siis kuulu. Niin, kaveri pelasi vähän pientä sikaa, näytti siltä ainakin. Joo, olihan ne tossa lopuskin vähän auko päässä. No mut seuraava matsi sitten Hollolla vastassa. Mitä uskot, että siinä käy? No siellä on Perttu Ossi ja näitä kovia äijä Ragu Gamesista. Eihän siinä mitään. Käydään katsoa mitä käy. Joo, nähdään sitten. Nähdään. Hyvä, kiitti. Kiitti.